Tervetuloa yleistä aurinkoenergiasta osion pariin. Aurinkoenergian aktiivisen hyödyntämisen toisessa osiossa tarkastellaan, mitä muita toimia tai järjestelmiä tarvitaan aurinkoenergian hyödyntämiseen paneelien lisäksi. Ensimmäisenä kiinnitetään huomiota kiinnitysjärjestelmiin, joilla asentaminen esimerkiksi katolle tai rakennuksen seinään voidaan tehdä. Kattoasennuksissa valmistajilla on kattotyypeillä tietyt kiinnikkeet, joilla järjestelmät sinne asennetaan. Ja asennuksessa on tietenkin ensiarvoista se, että asennuksella ei aiheuteta katolle ylimääräistä rasitusta, eikä esimerkiksi läpivienneissä vuotokohtia. Tässä kuvassa on konesaumapeltikatolle tehty asennus, jossa puristin kiinnitetään peltikaton saumaan ja siihen sitten tulee nämä asennuskiskot, jolle keräimet tai paneelit asennetaan. Ja tässä kuvassa on sitten tiilikatolle tyypillinen kiinnitys, eli tuolta kattotiilen alta tulee nämä tiilikattokiinnikkeet, jotka on kiinnitetty kattotuoliin, ja näihin tiilikattokiinnikkeisiin kiinnitetään asennuskiskot, jonka päälle sitten keräimet tai paneelit asennetaan. Ja oleellisena osana liittyy itse asennustyö, eli asennustyön tulee olla laadukasta, jotta rakenteet toimivat jatkossakin niin kuin ne on suunniteltu toimivan, ja että järjestelmä pysyy tukevasti katolla koko eliniän ja kestää siihen kohdistuvat kuormat. Jos lähdetään tarkastelemaan järjestelmien kokoa, eli minkä kokoinen järjestelmä on yleensä kotitalouskokoluokkaa ja mitä eroa on esimerkiksi aurinkosähköjärjestelmän koolla verrattuna aurinkolämpöjärjestelmän kokoon, niin tässä kohtaa saamme siihen vastauksen. Kuvassa näkyy omakotitalokokoluokan 3 kilowattipiikin järjestelmä, jossa yhden paneelin teho on yleensä 250 wattipiikkiä. Ja wattipiikki tarkoittaa sitä, että sen verran tämä paneeli tai järjestelmä tuottaa tehoa optimiolosuhteissa. Eli se ei tietenkään normaalitilanteessa ole aina vakio, joten näin ollen järjestelmän tuotto on yleensä jonkin verran pienempi kuin mitä tuo järjestelmän piikkiteho. Tässä on Satakunnan ammattikorkeakoulun tutkimusjärjestelmä, jossa yhdessä rivissä on reilu 1 kilowattipiikki asennettua paneelia ja yhden paneelin teho on 210 wattipiikkiä. Eli tässä järjestelmässä voidaan tarkastella esimerkiksi kallistuskulman vaikutusta tuottoon eri vuoden aikoina. Tässä on sitten julkisesta rakennuksesta kuva Porin ympäristövirastolta, jossa on sitten jo 21 kilowattipiikin järjestelmä. Ja kuten havaita saattaa, niin asennuksen vaatima pinta-ala nousee huomattavasti. Ja vielä koko luokkaa suurempi Porin uusi uimahalli, jossa hyödynnetään sekä aurinkolämpöä että sähköä. Ja täällä tämä sähköjärjestelmän koko on 52 kilowattipiikkiä, joka sitten jo tehokkaasti täyttää lähes puolet tästä uimahallin katosta. Lämpöpuolella puhutaan yleensä pienemmistä neliömääristä, eli tässä kuvassa kahden keräimen järjestelmä käyttöveden lämmitykseen, ja yleensä aurinkolämpöpuolella esimerkiksi seinäasennus on yleensä jonkinlainen vaihtoehto, koska tilantarve on huomattavasti pienempi verrattuna esimerkiksi aurinkopaneeleihin. Ja sitten taas suuri omakotiluokan järjestelmä, eli tässä on 5 aurinkokeräintä, ja keräinmäärä on sen vuoksi sen suuri, että se on kytketty 5 kuution varaajaan. Ja se mikä on oleellista hahmottaa paneeliteho ja energia, puhuttiin siitä kilowattipiikin tehosta, niin se tuottaa noin sijainnista ja suuntauksesta ja kallistuskulmasta riippuen 850 kilowattituntia vuodessa. Ja vastaavasti taas aurinkolämpöpuolella 1 neliö keräinpinta-alaa tuottaa noin 350 kilowattituntia vuodessa. Eli aurinkolämmössä puhutaan yleensä neliöistä, neliömääristä, paljonko keräintä on, ja aurinkosähkössä puhutaan sitten taas kilowattipiikeistä, eli kuinka suuri on järjestelmän teho. Käytännössä 3 kilowattipiikin aurinkosähköjärjestelmä tarkoittaa 12 paneelia ja noin 24 pinta-alaa katolta, seinältä tai maasta. Tilantarve on yleensä huomattavasti suurempi sähköjärjestelmissä. Jotta näitä järjestelmiä voidaan mitoittaa, niin meillä täytyy olla tiedossa
kiinteistön tai asunnon kulutuksia, jotta saamme oikean kokoisen järjestelmän. Kerrostaloasunnossa sähköä kuluu 2-5000 kilowattituntiin vuodessa ja on yleensä lähinnä laite- ja käyttösähköä, ja omakotitalossa 5-12000 kilowattituntiin vuodessa, eli siellä on sitten käyttösähköä ja mahdollisesti myös sähkölämmitystä, ja sitten jos on omakotitalo ja käyttövesi 12-25000 riippuen hieman rakennusvuodesta ja asukkaista ja tottumuksista. Näissä on hyvä huomioida, että kulutukseen on yleensä suurin merkitys asukkailla itsellään sekä rakennuksen käytöllä. Mietitään aurinkoenergian tuotantoa, niin silloin pyritään järjestelmä suuntaamaan suoraan etelään, jolloin saadaan paras tuotto. Ja kallistuskulma täällä Suomessa on optimaalista tuottoa ajatellen 35-45 astetta. Eli kulma vaikuttaa lähinnä siihen, että mille vuodenajalle tuotto painottuu sen mukaan, miten kuinka korkealta tai matalalta aurinko paistaa. Nyrkkisääntönä voidaan pitää, että suoraan etelään ja 45 astetta. Tässä on esitetty 1 kilowattipiikin järjestelmä Saarijärveltä, jossa suuntaus on suoraan etelään ja kallistus on 45 astetta, jolloin vuosituotto on noin 870 kilowattituntia vuodessa per kilowattipiikki. Eli jos on 5 kilowattipiikin järjestelmä, niin silloin periaatteessa karkea arvio vuosituotosta saadaan kertomalla tuo luku 5. Toki vuodet eivät ole keskenään veljeksiä, joten vuoden sisälläkin tuotto saattaa vaihdella toistakymmentä prosenttia. Nyrkkisääntönä kuitenkin voidaan pitää, että vuosituotto kilowattipiikin kokoisella järjestelmällä on 700-900 kilowattituntiin per vuosi. Ja sähköpaneelin tuotantoa ja asennuspaikkaa miettiessä on hyvä huomata, että varjostus vaikuttaa hyvin vahvasti järjestelmän tuotantoon, ja jos paljon varjoja osuu näihin paneeleihin, niin tuotanto voi pudota hyvin lähelle nollaa, joten se on hyvä huomioida. Palaamme tähänkin vielä myöhemmissä aiheissa tarkemmin. Tässä on vielä esitetty tämä SAMKin tutkimusjärjestelmä, joka on lähes suoraan etelään, miinus 21 astetta, eli ei vaikuta suuresti tuotantoon, ja kallistuskulma on 45 astetta, teho on 1,26 kilowattipiikkiä, ja vuonna 2012 järjestelmä on tuottanut reilu 1000 kilowattituntia. Kilowattipiikkihän perustui näihin nimellisteho-olosuhteisiin, joka tarkoittaa, että oletetaan, että auringon säteily on 1000 wattia per neliö, lämpötila 25 astetta ja ilman massakerroin 1,5. Eli siinähän kennon lämpötila kun nousee, niin teho tippuu noin 0,5% per aste. Ja käytännössä tässä kuvasta nyt havaitaan, että 45 asteen kulmalla niin loka, marras, joulu, tammi, helmi on sellaisia tuottokuukausia, jolloin tuottoa ei juurikaan tule. Ja sitten taas maaliskuusta eteenpäin, kun aurinko enemmän paistaa, niin saadaan jo huomattavasti parempaa tuottoa tuonne syyskuulle asti. Paneelien ja keräinten laadun lisäksi vaikuttaa ne asennusolosuhteet, eli voidaanko hyödyntää sitä optimaalista asennuskulmaa ja optimaalista asennussuuntaa, vai joudutaanko tekemään esimerkiksi kompromisseja. Ja näihin kaikkiin palataan sitten myöhemmissä osioissa tarkemmin.